Jees, tällais maastamies on Konstan kanssa tuohon kokkailu. Nuudelia. Ja pirkka kananuketteja. Pitää se olla valmista. Jep. Kaksi kertaa 20, niin kolme niitä näyttäisi olevan. Ei haittaa yhtään. Tosta maistia sit molempia. Kuumaa. Kuumaa se on. Kuumaa, kuumaa. Tää on aika paha, tää on hyvä. Se on jotain kurryä tuota tunnusta. Nuketit ihan ok. Ne on aika tämmösiä mössömäisiä. No niihin mitä aikaisemmin on syönyt. Yes. Näihin tunnelmiin.